Vuoden 2013 syksyllä oli pitkästä aikaa tarjolla taviokuurnia aina eteläistä Suomea myöden. Aiemmasta saman suuruusluokan marjojen perässä kiertelystä olikin ehtinyt vierähtää reilut 30 vuotta. Ensinnäkemältä tämä lappilainen kulkuripoika tuo mieleen käpylinnut. Tarkempi syynääminen osoittaa kuitenkin, että käpylintujen käyränokan sijaan tällä linnulla on peippojen tyypillinen paksu suora nokka. Kun Etelä-Suomessa on hyvä pihlajanmarjasato, niin joukoittain räkettirastaita ja tilhiä on taviokurnan kanssa samoilla ruoka-apajilla. Tilhet syövät marjoista hedelmälihan, usein jo käyneen sellaisen, ja toikkaroivat humalapäisen rohkeudella pelottomasti ympäriinsä. Taviokuurnat taasen syövät vain siemenet, joten niiden rohkeus ei johtune humalatilasta. Pesimäseudullaan harvaan asutun Lapin salomailla saanevat olla rauhassa ja eivät näin etelän humputtelumatkoillakaan ymmärrä pelätä. Pesässä ollessaankin se vain pelottomasti tarkkailee läheneviä vieraita. Taviokuurna on perisuomalainen lintu. Euroopassa asuvista taviokuurnista reippaat 60% asuu Suomessa ja paikallislintuna myös pysyy Suomessa. Pois lukien tietysti nämä harvinaiset kiertelyvuodet, jolloin laji eksyy joskus etelämmäksikin. Euroopan suomalaisimman linnun tittelin nappaa toinen Lapin laji, jänkäsirjeinen, jonka osuus Suomessa asuvana on lähes 100. Mutta toisaalta se ei viihdy täällä kuin kesän, joten julistan täten taviokuuran Euroopan suomalaisimmaksi linnuksi. Lapin valottomaan kaamukseen tottuneena kuurnat ruokailevat täällä etelässäkin vielä myöhään pimenevässä illassa, muiden lintujen jo ollessa yöpuulla.